No niin, poika. Suunnistus on kun tehty sulle ja saat kun tehty suunnistukselle. Siinä tarvitaan kuule hyvää rastivainua, räjähtävää voimaa. Ja sitten tietenkin tämmönen kapeempi kaveri on hyvä. Se menee suikahtaa kato puitten välistä, kun norjalainen joutuu kiertää. Ja köykäinen kaveri on hyvä, se ei uppoo suoho. Ja lyhyt kaveri on tietysti ihan optimi, kato, kun se menee alimman oksan alta, kun ruotsalaista kajahtaa ottaan se on. Noniin. Katsotaan varusteet, mitä mä tässä sekoin. Onks sulla on kompassi? Joo. Kartta? Joo. Elektroninen leimauslätkä? Joo, ja sitten meillä on tämmönen, kato, lamppu. Jos se eksyy tonne, niin löydetään lampun perusteella sitten. Sitten mä oon asentanut siihen tämmösen GPS-laitteen, kato, että mä pystyn täältä monitorista seuraamaan, missä se painaa. Kun viimeksi eksy tonne kaupin mettään, niin mä löysin, kato, tää rannikkovartioston kanssa haettiin sitä, niin löysin sen tuosta Pispalan grilliltä, se oli tilannut makkaraperun. No mitä mä sekoilen? Otetaan juoksuharjoituksia. Suunnistajan pitää olla kuin hirvi. Tai tässä tapauksessa pieni poro. No niin, pompis vähän nyt. Noin. Hyvä. Hiukan niin toista vaihtoa, ihan pieni ja kärkipaikan menettäneen liidingöön. Make! No niin, mitenkä mä niin? Hyvin. Ei mitään, riisu vaan. Tää ei käynyt tätä yhteistyötä vittua huutelua, niin kuin tuolla on. Saatana muuten möly. Seuraava väli, joka pisteen meillä sijaitsee 4,4. Hyvin lähelle samaa rossi. Siellä on eka leima. Distance to the left control and we can from the tracking system also see on the screen see that at least Erla and Kavarasti are running. And from the 55 minuuttia ja eka rasti 143. Vittu täältä asti.
otan toiselta puolelta. 55 minuuttia. No niin. Sieltä se pilkistä. Aurinko on jo korkealla ja minä on vasta näin. Voi perkele. Vaihteleva pohjois-savoslaista eri ikäistä talousmetsä. Ai vittu mitkä. Ai perke. Oot sä kunnossa? Oi Jeesus, mitkä mahdollisuudet. Nolla sata sata, sieltä löytyy kaikki. Nimi taikka numero, osoite tai reitti. Älä enää etsi, apu löytyy jo. Nolla sata sata, sieltä löytyy kaikki. Siinä se on viime. Niin, puristat perseellä vaan normaalisti, kyllä se siitä lähtee. Pistät kärjet niinku imukupeeksi. Terve, mitä sitä oikein täällä touhuutte? Me reenataan suunnistusta. Ja kyllä tyrät rytkyy ja Tanner soi. No ei me suunnistat kyllä yleensä ihan tällaisissa maastossa olla. Että eikös tuolla silakallakin olisi paljon mukavampi, jos vähän parempaa pohjaa löytäisi sitä kengällä. Älä tuu rimpula neuvoon tänne yhtä. Joo, no. Eipä sit mä. Mikähän aerostähti toikin oli, tuli tänne koittaa onneensa. Neuvo on isoja äijä, kun kiivetään kallioon
että ei tarvitse tätä ruveta pyörittelemään ollenkaan, vaan että... Hyvä Mikko! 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 Hyvä Antti! Hyvä Antti Kakkonen. Ei siis semmonen. Peräkkä melkein. Kimeäkin. Tule. Kimeä, mors, mors! Tässä on jotain ongelmia, meepäs tuolta ikkunasta. Aha. Voi vittu. Ikävä kyllä, viikkiäkään ei ole. Oh, okei. Okay. Sitten on niin mieleen. Niin, kato, joo. 21. Sä menit suoraan. Kato, kun sulla on kaikki muut jäljet näkyy niin selvästi. Tuossa on noin kaksi. Joo. Niin, puolella pitäisi olla se vielä yksi, joo. Sitä ei ole. Se on ihan heimalla. Tarvisin alle kirjoituksen tuolla. 0100, sieltä löytyy kaikki, nimi taikka numero, osoite tai reitti, älä enää etsi, apu löytyy jo. 0100, sieltä löytyy kaikki. 0100, torta komstu alles, namen und numentes, ganzen eden balles, suche nicht mehr weiter im Falle eines Falles, 0100, weiß nun einmal alles. No Janne, miten meni? Kyllähän se siinä. Kattiin piästi. Ehjänä ja hengissä ja onnellisena. On, tyytyväinen. No entäs meidän Marko? Tässähän tämä. Avausosuuden Lauri, ei kun mikä se oli. Kyllä tämä nyt ihan... Mikäs tässä, eihän tässä mitään. Tuliko edes hiki? Eipähän se kun yöllä pakkastahan sillä.